No niin, ja tervepä terve arvon katselijat, se on Tikru Kakkonen paikalla ja jatketaan Mass Effect 2 parissa. Viime kerralla vedeltiin kerralla purkkiin loistava Kasumin lojaaliustehtävä. Se on kyllä niin kuin yksi ehdottomasti tämän trilogian parhaista sivutehtävistä. Se pitää sanoa. Ja pitäis lähteä jatkamaan eteenpäin. Ja mä nauhoittelen tätä nyt viimeisellä mahdollisella hetkellä aika lailla ennen kuin lähden porukoille joululomaa viettämään. Tää tulee tässä joskus joulun mittaan. Ja en sitten tiedä, koska seuraavaa jaksoa pukkaa ulos. Eli se on sitten ensi vuoden puolella. No, koska tää nyt tulee. Kyllä tää varmaan ennen tämän vuoden puolella tulee. No tää tulee joka puolella, mietitäänpäs nyt, tää tulee joka tapauksessa tämän vuoden puolella ulos, koska jos se tulee niinku ensi vuoden puolella, niin silti se on, silloin kun te katsotte sitä, niin se on tätä. En tiedä, tää on aina hirveetä tää, kun miettii, että miten kun te katsotte siellä nyt, kun mä nahoitan tätä näpää. Mut joo, anyway, ensi vuoden puolella, eli 2016 vuonna sitten nahoitellaan seuraava kerran Mass Effectia. Joo, nyt lähdetään oikeesti hommiin, koska tästä ei tule yhtään mitään tästä alkuspiikistä ja keli taas kusettaa, haista paska. Mut joo. Tosiaan Kasumi vedeltiin viime kerralla loppuun, ja me varmasti me jatketaan tätä järjestystä, eli Miranda. Miranda olisi siinä meillä seuraavana. Mä oon kyllä ruvennut pikkasen nyt ehkä mietityttä tätä, että pitäisikö tässä nyt sit kumminkin vähän vetää sitten näitä värväyksiäkin tähän väliin. Mitä tää mun puhuminen nyt on? Koska nyt meillä jää ne kaikki niinku. Mä en tiedä, miten ne periaatteessa menee niin kun sitten ne speakit, koska siis nää periaatteessa kaikki aina kommentoi niihin tehtäviin. Niin jos me periaatteessa sit haetaan ne vasta sen jälkeen, niin jääks me sit jotain dialogia periaatteessa pois? En tiedä. En oo ihan varma siitä. Mut mä mietin, että periaatteessa nyt voitais ainakin vetää tää Miranda, mut sit voitais oikeesti miettiä, että pitäisikö meidän vetää joku värväyshomma. Siinä nyt on vaan nimenomaan se ongelma, mitä kävi viime kerrallakin, että koska nää nimenomaan nää värväystehtävät on tietääkseni nimenomaan niitä ennäs pakollisia. Eli nää niinku edistää juonta. Eli jos me tehdään näitä tarpeeksi, niin sit tuetaan juonitehtävä. Tosiaan viimeksi oli niinku pakollinen tehdä siinä saman tien. Niin siinä on vähän tietysti sit se ongelma. Mutta tällä kertaa nyt ei ruveta vielä näitä asioita pohtia, sen saa laittaa kommenttia. Tai jos tiedätte asioista tai näinpä pois kommentteihin. Mutta tällä kerralla me vedetään Miranda-setti ainakin. Mä en nyt muista tarkalleen kuinka pitkä tää on. Mutta siis anyway, nyt vedetään tää. Ei höpistä enempää, ei rasiteta aivojamme enempää, vaan mennään asiaan. Joo. Näin se on. Nähtävä. Okei, täällä on niinku 100% tutkittu kaikki. Ja me mennään Iliumin. Onko muuten itse asiassa meidän Justicar-värväys kans Iliumilla? Mä rupesin miettimään. On. Siis siellähän on, siellä on myös Assas. Okei. Joo, ja siellä on myös toi Lair of the Shadowbrook. Ja siis joo, me pystytään kyllä tekemään pelkästään vaan Mirandan tehtävä. Mä jotenkin mietin tavallaan niinku, että nää olisi kiva tietyllä tavalla vetää niinku samassa nipussa. Esimerkiksi se Duchankal on muutamakin lojaliustehtävä. Niin mä tavallaan tykkäisin, että sitten voisi tavallaan tykittää siinä peräkkäin. Joten pitäisikö meidän nyt itseasiassa vetää niinku täyskäännös? Täyskäännös ja ottaa sittenkin joku toinen tehtävä. Ja meillä olisi periaatteessa vaihtoehtoja silloin Garrus ja Jacki. Näistä lojaliustehtävistä, jotka on täällä ihan erikseen. Me voitais periaatteessa tehdä Garrusin tehtävä. Se tosin ei muistaakseni ole hirveän pitkä välttämättä, mutta ei se mitään. Koska me voitais samalla käyttää Citadelia sit ostaa kaupat tyhjiksi, koska meillä on rahaa tullut sen verran. Sen verran kumminkin. Niin me saatais tästä taas niinku pari kärpästä yhdellä iskulla niin sanotusti. Niin tää voisi olla kyllä ihan sellainen hyvä suunnitelma. Joo. Näin. Vaihtuu suunnitelmat lennosta. Eihän näet sinällään periaatteessa mitään väliä, näet mihinkään kiveä hakattu on näitä juttuja, että missä järjestyksessä mun pitäisi näitä tehdä, mutta kumminkin tykkään pikkasen suunnitella aina etukäteen. Okei, ollaan saatu itseasiassa joo. Mä en oikein
tiedä. Mun mielestä tää perus on hienompi. Joo, mutta mikä on Kasumin spesiaali? Joo, mä en itse siitäkään ihan tiedä. No pistetään pirulauta vielä testaukseen molemmille. No Jaakoppia me nyt tosiaan ei käytetä varmaan hirveästi, mutta siis niinku testissä. Mutta siis Garrushan lähtee mukaan. Joo, ja Garrushan on aika lailla, se periaatteessa niinku soldier tech, tai siis niinku, mikä? Siis tekki plus taistelu. Pohjainen. Eli assault ja sniperi. Ja silloin toi overloadi tuolla. Joten no, Kasumilla me nyt ei oikeesti tätä overloadia kyllä käytä juuri lainkaan. Pitäisikö me ottaa Kasumi vaan ihan messiin? Koska tää on kumminkin vähän tällä stelttipohjalla tehtävä muistaakseni. Niin otetaan Kasumi messiin, saadaan vähän Niin okei, siis se oli punainen vissiin toi niinku. Okei! Joo, en mä tiedä. Ihan periaatteessa coolin näköinen. Joo. Mut siis joo. Me varmaan otetaan nyt tänne tää disruptoriammo, vaikka tuonne on siis sit tää varpaammo, johon me varmaan sitten panostetaan. Mut tähän me saadaan. Ja todennäköisesti otetaan varmaan squat disruptori. Katsotaas nyt vielä. Mitäs tää nyt siis tekee? This ammunition's electromagnetic properties can cause synthetics to critically overload and explode. Mun mielestä ei ehkä periaatteessa silleen, okei, tässä vissiin tulee weapon damageekin pikkasen enemmän, joo. Mut siis niin kun, periaatteessa kun miettii, niin varsinaisesti ihan niin kun synthetics vastustajia. Mä nyt oletan, että siis tää nimenomaan ei tarkoita niin kun ihmisiä, joilla on shieldit päällä. Vaan synthetics, niin tässä ei kumminkaan noita gettejä sun muita on niin paljon mitä ykkösessä. Niin mä en ehkä muutenkaan sit nää ehkä hirveen hyödyllisiä. Tää on kumminkin sellaiset, me saadaan nää kaikille sitten. Eli kun me pistetään tää, niin squad medis saa tietyn prosenttiosuuden kanssa. Mä en muista, saaks ne ihan niinku täysillä sen samat vaikutukset vai miten se menee. But anyway, me otetaan toi. Joo. Ja Kasumilla on 3 pistettä. Vitsi kun mä en tiedä, onko tästä flashbang grenadeista nyt sit niinku oikeesti hirveesti hyöty. Mut joo, ehkä me nyt otetaan varmuuden. Pelataan varmaan päälle ja otetaan toi Master Thiefi, koska toi Shadow Strike on kumminkin todennäköisesti se kaikkien paras näistä. Eli healthi, 5% lisää, weapon damage, 6% recharge time. Ihan jees. Joo. Ja sitten Garrus, my man. Sulla ei tosiaan pisteitä ole paljon laitettu. Concussive shot. Miksi? En mä halua. Se on ihan paskakyky. Sen on pakko pistää 2, että me saadaan overload. Saadaanko me itseasiassa nää niinku molemmat? Katsotaan, 4, 7, 9, niin se on aina 10. Okei, eli me ei saada. Ei saa tarvitsisi 20 pistettä, eli meillä jäisi 4 vajaaksi. Eli käytäisiin niin, toiseen saada täytet ja toiseen ei. Joo. Mä etten tavallaan tiedä, kun nyt kun me nimenomaan saatiin vielä tää Squad Disruptori tää, niin jos me pistetään vaan tää Turian Rebeli nyt täyteen. Ja overloadia, vaikka siihen tuohon 3 asti. Se voisi olla ihan hyvä suunnitelma. Joo. Eli Renegade vai Survivor? Eli käytössä healthia vai weapon damagea? Joo. Mä jotenkin mietin tavallaan itse, että okei, Garrus on vähän sellainen Renegade-tyyppinen tietyllä tavalla aina välillä. Mutta mä ehkä itse mietin sen silleen, että just nimenomaan jos miettii tätä Archangel-settiä, niin sitä on tullut aika kova Survivor nimenomaan. Long hours alone against impossible odds have conditioned Garrus's health and kept his power sharp. Joten mä otan sen. Ihan vaan tosta syystä. Todennäköisesti Garrus ei kumminkaan tullut hirveästi tämän tehtävän ulkopuolella käyttämään. Ja sitten overloadiin 3 asti. Noin. Okei. Se olisi vissiin siinä. Ja mä tulen todennäköisesti pitämään tuon Assault Riffin edelleen. Täällä ei varmaan mitään. Mä nyt pidän ton vieläkin. Mä en ihan varma, onko toi nyt välttämättä meitä paras valinta, mutta joo. Garrusilla voitais ottaa vaikka toi. Meidän tosiaan muita snipereita. Olisi kiva kyllä saada muitakin snipereita, koska mekin niitä kumminkin käytetään. Mut Kasumi saa nyt käyttöönsä kyllä. No okei, itse asiassa on ihan se viime sinne lojaaliustehtävässä kanssa sitten. Kesken kaiken saatiin ton nyt ihan alusta asti. Joo. Noni. I found references to a forger named Fade in C-Sec crime report, Shepard.
perhaps that is a good place to start looking. Joo. Joo. Ei kai siinä. Lähdetään jätä. Katsotaan sitä, että Kasumin asuu. Tuppa se johonkin silleen niin kuin valoon. Valoa kohti. Kasumi. No eihän susta nyt saa mitään taas irti. Eihän susta saa irti. Mutta mitä siisekin tiedossa pitäisi olla? Eli jutellaanko me sitten Captain Baleylle? Yes. Joo, nähän meillä on vissiin kysytty jo. I'm trying to find a local forger. He goes by the name of Fade. Yeah, I know him. The alias, anyway. He's been a thorn in the network division's side for the last year. He works with the Blue Suns. Where can we find him? If I knew that, he'd be in a cell. Best I can do is put you on the trail. There's a warehouse in the marketplace. Some of Fade's contacts work out of there. Go ask them some questions. Gently, of course. Why haven't you been able to catch him? Whoever he is, he's damn good at avoiding C-Sec. I think someone on the inside's feeding him information. Either that, or he's got access to our databases and comm channels. I don't know which is worse. But you're outside C-Sec. Maybe you can nail his ass. I should be going. Okay, okay. Niin missä sä et niinku tarkkaan? Mulla meni pikkasen tuossa ohi. Saatoin vähän hetken aikaa näprätä puhelinta, en myönnä. Zagera Ward, Neon Markets. Eli se on sit niinkun... Missä? Mut joo, me voitais sit ihan niinku rauhassa käydä nää kaupat läpi ja tyhjentää paikat. No, come missä on, sieltä? Please, you have to help me. I need to make something nice. Ihan rauhassa käydä. Käydä tsekkaa täältä alhaaltakin. Fears of an uncontrolled plague in the streets of Omega have been laid to rest as the disease is... Siis vieläks te niinku puhutte Omegasta? Sehän on ihan niinku yesterday's news, niin sanotusti. Greetings, Earthclan. Sulla ei ollu mitään. You will find many excellent ships for sale here. Mitään. Only slightly used, yes. Mitä? Eihän Separate mitään käytettyjä kamppeita. Uusinta ja hienointa. Eikä meidät kumminkaan kaikkia mun mielestä täältä ihan ostaa. Näköjään kumminkin aika hyvin. This is my favorite store on the Citadel. Ai, sell out, Shepard. Ei sulle. Welcome, come back soon, Shepard. Okei, medical capacity. Jumalauta, meillä on kyllä niinku rahaa. 250 tonnia. Tähän menee 25k. Joo. Siis 3 medikeliä lisää. Tää on itse asiassa aika niinku... Tää on aika jees. Tää on aika jees. Koska kumminkin... Kun pelataan... This looks like the place. The forger thug should be inside. Okei. No niin, sattumalta. Kävi vahinko. Niin tota kumminkin kun Insanityllä pelataan, niin toi on erittäin tarpeellista, että noita medikeilejä on sitten säilyttynä paljon. Joo, eikä siinä ole ihan save. Joo, mennä. Get this refund. It's a decision on the gel converter. He said there'd be one. Mikäs meno täällä? Fade, you're not quite how I imagined you. Looks can be deceiving. So, which one of you wants to disappear? I'd rather see you make someone reappear. Ah, that's not the service we provide. Make an exception. Just this once. Damn it. Quick! Shoot them! Shoot them, you lumbering mountains! Oh! Too slow. Why do I even bother? Ai että, Garrus on kyllä badass. Garrusin niinku... suostuttelutaidot on ihan niinku... Out of this world! Ja se partio oli kumminkin ihan hyvin siinä säästämässä. We need to find a client of yours. I suggest you cooperate. Wait! I'm not the one you want to talk to. I'm not Fade. No, nee. I knew it. Well, then maybe you'd like to tell us where to find him. Yes, of course. He's in the factory district. Works out of the old prefab foundry.
I know the place. Oh, he's got a lot of mercs there. Blue Suns. Harkin thinks they're protecting him. Harkin. Who the hell is Harkin? He's C-Sec. We work together, sort of. He got fired from C-Sec a while ago. But he still knows the systems. Interesting. But it changes nothing. We still need to find him before we can get to Sidonis. Tajusin muuten, että siis tämähän on Mark Meer, joka siis ääninäyttelee ton, ainakin tän volusin. Siis kuului itse asiassa loppujen lopuksi aika selvästi, kun vähän kuuntelin tarkemmin. Siis tota, Mail Shepin ääninäyttelijä Mark Meer. Mä itse asiassa tiedän ääninäyttelijä, eikä se kaikkia volusia kumminkaan ääninäyttelijä. Kaikki vortsat se kyllä vetää, mutta siis mä muistan, eikä se volusia kumminkaan. En tiedä. Mut joo, tunnistin äänen kyllä. This Harkin sounds like he could use a little talking to. Talk all you want. I'll be too busy giving his kidneys a friendly thumping. We'll need to go to the transit station. I can get us to him from there. So I can go? Sure, but if we don't find Harkin, we'll be back for you. Oh, good. Okay. Cabilla pitäis mennä. Joo, ja tää meni tälleen tää tehtävä. Tää ei ehkä ollutkaan sit ihan niin lyhyt, mitä mä mietin. Pikkasen menee aina sekaisin tehtävät, että missä tehdään mitäkin, mut joo. Ei ollut feidi, mutta Harkin on seuraavana meidän kohteena. Hyvä, meinsin painaa niinku... Oho, 9 renegade, jumalauta. Niin tota, meinsin painaa oikein hiilinapin pohjaa niinku... Witcherissä konsonaan Geraltilla tutkitaan paikkoja. I just talked to him on the wards market. He sent me tota, here. Come on, why do I need a thermal? Ei ollut vitseri, ei ollut vitseri. Joo, eli siis... Eli siis vissiin tonne pitäis mennä. Mutta tota... Jos mennään tonne yläkerrokseen, koska siellähän meitä tosiaan näitä kauppoja pitää tsekkaata. Sinne mun mielestä ainakin jäi jotain. Jotain ostettavaa viime kerralla. Tai sitten noin väärässä, sekin on erittäin todennäköistä. You know what's good? Joo, täältä me ainakin ostettiin jotain. Okei, sniper rifle damage, submachine gun damage. Menee 100 tonttua aika paljon, mutta ehdottomasti otetaan. No. Kyllä. Varsinkin submachine on erittäin hyvä juttu, koska... Niitä kumminkin monet squadmateit käyttää. Mutta tota, hei, sä oot täällä taas. Haluuks sä turpas? Okei. En mä tiedä, ei meillä varmaan sit enempää itseasiassa jäänytkään ostamatta. Eli joo. No, menihän tohonkin nyt se yli 100 tonttuu rahaa. Mut joo, otetaan save ja hypätään varmastikin eteenpäin. Kohti tehtävää. Ja täällä muistaakseni oli sellaisia ihan semivaikeat taistelut kyllä luvassa, että tota, katsotaan. Katsotaan miten käy. Tosin me ollaan kyllä erittäin hyvin pärjätty tähän mennessä. Meillä on kumminkin leveleitä ihan hyviä. Nyt saatiin vielä noin disruptoriammot kaikille. Joo, eli Garrus on siinä. Mä pidän tää edelleen tämän Kasumin asun, vaikka mä en ole ihan varmaa tykkääks mä tosta niin hirveästi. Joo, ja nää on kaikki katottuna, joten me ollaan ready to go. Niin siis, exit. Kiitos. No niin, heti niin kuin vastaanottokomitea. There he is. Shepard? Don't just stand there! Stop them! Stop them! Pitäisikö mä muistaa Harkin? Onks se ollut ykkösessä? What are you want, Harkin? We'll find you! En kyllä niinkun oikeesti muista. Olisiko se ollut sieltä yli Citadelissa jossain? Nyt vois pistää pikkas ehkä peliä niin pienemmälle itellä. Niin mä en nyt itseasiassa niinkun ihan kyllä tarkkaan muista, että... Tota. Olisiko se ollut? Ollu sitten Citadelissa ykkösessäkin. No mitäs nyt helvettiä?
Miksi mun Atreidaanin rassi on mennyt väärään paikkaan? No niin, ihan rehellinen crash tuli, eli siis peli kaatui. Ja tota, mä en tiedä, mulla on itellä pikkasen onkkelemia kyllä ehkä näyttiksen kanssa. Mä en tiedä, rupeeko se lahoamaan pikkuhiljaa. Mutta tota, tai sit se vaan johtuu ihan tästä pelistä, koska tässä on muutakin ollut paljon enemmän bugeja, mitä aikaisemmin, mitä mä muistan. Ehkä toikin nyt sit liittyy tähän peliin, en tiedä. Vähän oli omituista, mutta siis mitä mä olin tekemässä? Mä olin tekemässä niinku tätä asiaa. Näin. Noin. Sitten pitää saada kaikilla käytössä. Kyllä, siitä lähti aika vikkelään. Vikkelään pois, kun Garrusi ampui. Garrus itse asiassa voisi käyttää mun mielestä sniperia, koska se nyt on sellainen kuin... You got it! Spessu. Spessumpi ase. Jaa, mä vein Kasumin tapoon. Sori. Mä en ole kyllä niinku ihan varma, mitä mieltä mä oon tästä Kasumin asusta. Sanotaanko, että mä tykkään tuosta punaisesta hupusta, mutta mä en tiedä, että tää jotenkin... En kyllä tiedä. Mä ehkä kumminkin tykkään sitten pikkasen enemmän sitä... Vakio. Paljon menee itseasiassa niinku nokeikä. Aha! Just kun puhuin silleen niinku tällä pelikerää, että joo, eihän tässä näitä perussyntetiksejä nyt ole juuri lainkaan. Heti tulee vastaan. Joo, mä annan itseasiassa nää mekit. Paljon meillä on itseasiassa medikeitä. No 6, okei. Okay. Eli eikö meillä aikaisemmin mahtunut... Mahtuuks meidän 4 aikaisemmin? Pitäisikö meidän nyt mahtuu 7 tai... Jotain tätä luokkaa se varmaan on. Noin. Okei, okay, sieltä tulloo. Toi kyllä oikeesti helpottaa nytkin jo niinku tällä vähällä ajalla, mitä et on pelannut, niin kyllä huomaa se, että toi selkeesti auttaa, että noilla squadmateilläkin on toi disruptori tota käytössä. Wow, flashback, nice. Yhtään en tiedä, onks toi niinku mistään kotosin niin sanotusti, mutta tota, se nyt käyttelee sitä itekseen ainakin, joten tota, antaa nyt käyttää ihan rauhassa. Annetaan rauhassa käyttää. Näet, kun mihin tuntuu ihan mukavasti käyttämään näitä skillejään ihan niinku itekseenkin. Mikä tietysti se on hyvä siinä mielessä, ettei tarvi koko ajan niitä mikromanageroita välttämättä. Taas toisaalta se voi tuoda ongelmia silloin, kun pitäisi mikromanageroida tai niin oikeasti olisi tarkkaa, että pitää käyttää skillejä oikeassa kohdissa. Siis ne on tyyliin kerinyt käyttämään sen just, että ne on jossain cooldownissa vaan. Se on vähän sellainen kaksipiippu juttu. Se vissiin oli mekkeä. Aha, no siinähän on tyyppi. Otappa siitä vähän... Otappa siitä vähän räjähdettävää. Oh, wow. Mä itseasiassa räjäytän ton ihan sen takia, että se ei käy vahinkoon. Mikä on vahinkoon, onko se vähän turhan lähellä? Ja tota, tässä ei kyllä kumminkaan taida... Oho! Sä oot itse asiassa aika lähellä. Niin tässä ei kumminkaan muistaakseni taida olla sitä ominaisuutta, mikä on ainakin Dragon Age Inquisitionissa. No shield. Eli siinähän pystyy niinku tekemään aika... Mitä? Eiku, aa, niitä oli 2. Niinku siinähän pystyy tekemään aika tarkkojakin niinku... käskytyksiä viholliselle niinku tavallaan etukäteen. Etukäteen pystyy asettamaan, että käytän tässä tilanteessa tätä skilliä ja näin päin pois. Mutta tässä ei mun mielestä taida olla sitä. Esim. Niinku olisi tosi kivaa niinku tehdä silleen, että esim. Niinku käskyttää, että se niinku automaattisesti vetäisi vaikka tuon Shadow Strikein, mutta ei niinku pahemmin käyttäisi näitä muita, koska ne nyt ei ole niin hyödyllisiä. Mutta sellaista käskytysjuttua ei taida tässä kumminkaan olla. Mikä tietyllä tavalla sääli. Sääli, koska tätä kumminkin, varsinkin kun pelaa vähän vaikeimmilla vaikeusasteilla, niin tää on kumminkin sellaista semitaktista aina välillä. 1500, miksi tää on näin vähän rahaa? Come on, Harkin, kyllä se on vähän enemmän pitäisi olla massi. Massikeisari Harkin. Miljonääri Jussi. Siinä oli kyllä niinku hieno ohjelma aikana. Mikä, mä niinku muista, onko se Ville Loponen vai mikä se oikein? Miten mä voin oikeesti... Miksi minun aivoissani on näin turhaa informaatiota säilyn? Voi miljonääri, jos... Jaa... Mitä
tää tekee? Okei, siis täällä oli vaan. Mä luulen, että tää oli joku sellainen, mikä on pakko tehdä, mutta olikin vaan rahoo. Sitäkin aika vähän. Noin ja noin. Tosiaan mitä mä sanon, niin nää tän pelin minipelit ei kyllä niinku, nää ei tarjoa itselle ainakaan niinku yhtään mitään. Et niinku tykkään todella paljon siitä, enemmän siitä ykkösen minipelistä, joka sekin on erittäin yksinkertainen, mutta se jotenkin, se on tietenkin paljon niinku mielenkiintoisempi ja miellyttävä. Se on vaan käytännössä niinku muistipeli. En mä halua pelata muistipeliä, kun pelaa videopeliä, mä haluan pelata videopeliä. Wow, wow. Okei. Täytyy sanoa, että nyt on kyllä niinku tosi mukava tossa striimailin just tota Spec Ops The Line loppuun tällä viikolla, niin tota täytyy sanoa, että on tosi mukava pelata nyt niinku. Oho! Sieltähän muuten puskee. Niin täytyy sanoa, että mut loppuu muuten panokset tästäkin. Mikäs me otetaan? Tästäkö me haulikko, kun nyt on tää lähellä tilanne. Niin, tota, täytyy sanoa, että nyt on kyllä niinku tosi mukava pelata tällaista niinku third person shooteria, jossa on edes niinku pikkasen jotain kikkailua. Koska tota, vaikka Spec Ops The Line oli ihan jees peli, niin tota, se kävi tosi tylsäksi pidemmän päälle se räiskintä siinä, että se oli niin geneeristä third person shooteri meininkiä. Että tota, vaikka tää Mass Effect tietyllä tavalla on kans tällainen niinku cover based third person shooteri aika yksinkertainen, niin se on kumminkin, tässä on näitä skillejä ja näin päin pois, niin sehän kyllä, tää tuo ihan oman ulottuvuuden tähän settiin, että tota. Et on tää paljon mielenkiintoisempi kyllä, ainakin omasta mielestä. Saattaa, että mä oon niin fanipoika, että mä en näe näitä asioita. Joo, kun te varmaan noin saatte tosta hoistua. Mä en jaksais tuhota näitä pateja. Vitsi kun ei niinku, sää toi ei enää ihan niinku kuolla. Tää muuten tuli aika lähelle. Kiitos! Pitääkö mun niinku oikeesti? Ihan vaan saanut lisää panoksia. Lisää panoksia. Näin. Okei, aika helppo ollu ainakin tähän mennessä taistelu. Okei, tää on taas niinku täysin ihan random. 900, mä en tiedä oikeestaan. Miettiikö, että tää palkki on näin pieni, niin melkein mieluummin jättäis melkein bypassäämättä. Aha! Kesken mun touhuja. Wow, toi oli mun aika siisteen tippu vaan tuolta niinku. Taivaasta! Tuli lahja minulle. Lahaja. Haikara tiputtaa lapsia. Jaa, sä et niinku vielä tippu. No nyt. Onko sussakin nyt vaan niinku... On. Teissä on vaan 900. Nyt siellä taas niinku mähistää. Mä en oo periaatteessa ihan varma mitä mieltä mä oon tästä, että tää niinku pyörii tänkin bypassin aikana. Koska tota... Aha! Koska periaatteessa kun miettii, niin... En mä tiedä, mun mielestä on ehkä vähän tarpeetonta tietyllä tavalla, että miksei niinku voi sitten vaan pysäyttää sitä aikaa, koska... En mä tiedä. Mulla on vähän sellainen ajatusmaailma ehkä ton suhteen. Noin. Ota vaikka... Ota se toinen mekki sieltä. Tää on tarkkana, ettei kuolla näin. Hyvä Kasumi. Ai, nyt muuten itseasiassa. Se on kyllä nopeasti, kun noi siitit lähtee pois, niin... Niin tota se ei saa olla kyllä aika tarkkana, ettei käy se kuuluisa vanhan aikana. Jaa, siellä vissiin... No kuinka paljon teitä tulee sieltä? Okei, tää vaikka... Ei tää karrusin kyllä niinku... Overload ihan hirveesti tee kyllä mitään. Ihan hirveesti ei kyllä tee mitään. Onhan mulla tässä nyt kumminkin toi päällä, on. Tarpeisin miettiä, että mulla ei niinku disruptoria päällä ollenkaan.
Mikä oli? Okei, laptop-häkki. Iridiumia. Heavy weaponi. Missä se laptop? Siin. No niin, nyt on se tää niinku 4500. Tää niinku, tää niinku, tää on niinku vörtti. Nähä tää pieni vaiva tähän. Ja mitään kämästä 900, jumalautsi. Ihan hyödytöntä. Ja op, metkitti niitä ei tarvinnut käyttää. Okei, nyt meillä on täydet. Eli monta meillä on? Meillä on se 6, siis onks... Okei, siis aikaisemmin se on ollut vain 3. Okei. Se on ollut niin vähän. Otetaan save. We're getting close. Ja op. Here they come. Sieltähän ne jahvat tullaan, nyt mä tähtään jotenkin ihan epämääräisestä paikasta, mutta ehkä se tippuu silti. Joo, täytyy se, että nyt meillä on kyllä niinku sellainen porukka, että jolla me saadaan siilit kyllä ihan kivasti pois, eli... Kaikilla on disruptoriammot käytössä, molemmilla on overloadit käytössä. Eli niinku... Mikä on tietysti ihan hyvä vissiin tähän tehtyä, koska tää on kumminkin aika shieldipohjaisia vastustajia näyttää olevan. Okei, no sit tietysti noita mekkejä, joilla on sitten armori. Ei muuta. Okei, siellä on vissiin joku vähän järeempi. Sitten mä tietysti ottaa sniperi. Kehän sä Kasumi hyökkäät? Vissiin kehenkään. Okei, ton itseasiassa niinku tolkiltakin kestää noin shieldit. Aika vahvasti. Läpäs nyt liikun. Läpäs nyt liikun. Kasumi vois vaikka nyt ottaa ton tosta pois. Noin! Ja se ei... Mua harmittaa toi, kun sille jää tolla niinku tosi ärsyttävän pieni määrä tota helttiä. Mikä toi? Ai ai. Kasumi on kyllä ihan loistava. Ihan loistava. Headshot! Garrus sen tietää, todellakin. Otetaan niitä he... Wow, okei. Tosiaan viime kerrallahan kun pelattiin, niin vähän tuhlailtiin näitä heavy weapon ammoja vähän turhan aikaisin. Itse asiassa meillä on aika vähän niitä kuin tällä hetkellä. Niin tota, mä en nyt mielelläni kyllä lähde käyttämään. Eli mä nyt tulin... Se vähän muistutti siitä, että minkä takia mä oon monesti pelannut silleen, että säästellään mieluummin vähän niinku ylivarovaisesti. Niin tota... Pelataan nyt vähän tälleen niinku varman päälle mieluummin. Varman päälle mieluummin. Ja kumminkin saadaan ensin kuten näkyy, niin saadaan tosi hyvin noilla... Tällä sniperilla. Sniperilla kumminkin pois. Pois noita shieldejä. Ja sitten ihan vaikka tällä overloadilla. No ei se... No ottaa se nyt jonkun verran. No, nyt on käytössä shieldit. Shieldit on pois. Noin, ja armoritkin lähtee ihan mun... Aha, sieltä tulikin vähän lisää. No nyt mä kyllä itseasiassa niinku otan. Mä niinku... Mielipide vaihtuu niinku jatkuvasti. Otan noin armorit nyt ainakin pois. Noin. En enempää. On kumminkin noin heltit lähtee suht helposti. Räjähäppäs, jop. Räjätäpä vaikka kavereita siitä. Kyllä hirveesti vissiin ottaa lämmön. No, kaikkia ei voi saada. Vitsi mä katsoin, että mitä toi Kasumi nyt oikein? Oppa nyt rehellinen. Sit pitää itekään, mitä sä teet siellä. No joo, se meni ihan hyvin. Pikkasen käyttiin heavy weaponia, mutta ei kumminkaan missään nimessä liikaa. Tää tarjoaa metkittiä. Luuleks oikeesti, että mä oon joutunut käyttämään nää helpoissa taisteluissa metkittejä? Voi. No. 1200. No okei. Otetaan nyt kaikki rahat talteen. Me nyt kumminkin kun mietitään, että ainakin Iliumillahan on muistaakseni kauppoja. Niin tota... Ei nyt mun mielestä vielä on niin paljon rahaa, että niinku... Ei tarvis enempää. Mut tota... 1200 nyt on kyllä vähän kämän. What the hell is Hawking up to? The hell is going on here? Yes, poverselle. Nice! 130, ei huono. 2100, siis niinku oikeesti harkin. Sä oot niinku... Sä oot ihan... Köyhä ihminen. Ihan turha jätkä.
Joo. Niin mä en, niin kai siellä Illiumissa oli niitä kauppoja. En tiiä. Kää? Forge ID. Vissiin joku sivu, pieni sivutehtävä juttu periaatteessa. Kait.